Iltaa. No mä saan, kun saankin tehtyä tätä oven tästä nyt valmiiksi, tai testikäyttöä varten, tai kokeilua. Eli tännehän tuli ekaksi tää yksi läpipultti. Se tulee tonne peilikolmion taakse tuli läpipultti. Eli se puristaa noita kahta peltiä vastakkain. Laitoin sen niin kireelle kuin vaan sai, niin että tuo lasi vielä liikkuu. Vähän jäi härskin näköiseksi nyt tuo, kun ihan niinku tuo näkyis rakookin. No tästä kohtaa nyt on ainakin aivan timmisti. Ja sitten mä sainkin laitettua tähän ton pulti. Eli tällä nyt on semmonen ongelma. Tästä kamerasta ei varmaan näy, mutta lasi näkyy tuolla. Eli tuolla on tuo lasi. Niin mulla oli tässä niinku erittäin vähän tilaa sille pultille. Eli siinä nyt ei montaa milliä siellä lasi oo tällä pultilla, kun se tästä tulee läpi. Mutta mä kumminkin sain sen täältä laitettua. Se oli aivan millipeliä. No, sitten kun mä sain ekaa tohon tehtyä reiä, niin mä tiesin jo, että tämä tai tuo kohta ei osunut yhtään paikoilleen. No, mä moukaroin tohon armottoman lommo. Mä en tiedä näkeekö se tästä ollenkaan, mutta jonkun puolitoista senttiä mä moukaroin tota sisäänpäin jota kohtaa, että mä sain hitsattua sen jatkoholkin tähän. Että se ylipäätään sai tähän oikeaan kulmaan ja näin poispäin. Niin. Mut mä sain laajettua sen kumminkin siihen. Ja tämä nyt enää ihan nätisti. Elikkä tänne tuli eka tää yksi. Mä tänne tämmöset kuminpalaset. Ja laitoin tänne prikkojen alle. Niin. Ehkä se jotain siellä sitten. Mä enkä tuu niin pahasti jälkiä tähän maalipintaan, kun laittoi nuo kumit tonne. Mutta näin ikään se nyt siellä sitten on. Ja tämä oli justiin se, mä täällä näkee mun merkintöjä vielä vähän, niin tässä kohta oli se pahin joustokohta. Eli niin kun, se ei ollut aivan tuossa keskellä, miten mä sitä ajattelin, vaan se oli pikkasen tuolla eempänä. Tästä ne varmaan näkeekin, että se oli ehkä muutaman sentin niin kuin täällä eempänä se pahin joustopiste. Mutta nyt sen pitäisi olla kunnossa se, että tästä kohtaa ei ainakaan pitäisi joustaa niin pahasti. En tiedä, saa nähdä, kun pääsee testaamaan, että miten tämä pelittää. No, mutta lasi ei varmastikaan heilu niin paljon enää, mitä se heilu ennen. Se nyt on ainakin sata varma juttu. Ja sitten mä korjasin kaikki ne pistehitsit, mitä täällä oli, niin tuolta oli pettänyt 3 ja oliko täältäkin pettänyt 3, niin mä ne kaikki tosta samalla sitten korjasin. Eikä nyt pitäisi olla hyvä. No, mutta kohta saa varmaan taas pettyä, että se elää jostain muualta. Sehän voisi nyt niin kuin joku jo sanoi, että se elää tätä alhaalta, niin sitten seuraavaksi kun saa tuon yläreunan pullettua. Ja mua kyllä pelottaa nyt kaikista eniten noiden saranoiden puolesta, kun se tästä kohtaa eli aivan hulluna. Se oli ihan älyttömän pahan näköinen. Mua pelotti heti, että sarana repeää sitä irti tai jotain, kun se oli niin pahan näköinen. No, mutta toivotaan nyt, että se nyt on parempi. Pitää mennä huomenna testaamaan. Tänään ei kerkiä enää. Täältä oli tuo yksi pultti ainakin löystynyt. Ja se on täällä niinku aivan irti. Eli mä nyt katon nuo kaikki. Ja siellä näkyy, että tässä muutakin ollut vähän löysällä. Niin mä katon kaikki nuo passujen pultit nyt seuraavaksi läpi, että jos sitä ei kautta saisi vähän lukua tänne lisää sitten. Jos ne tosiaan on löysällä. Kun mä katsoin viime videossa, että tämä passo olisi pikkasen elänyt.
Ja sillä onkin yksi ruuvi nyt on ihan selkeästi tuolla löysällä, niin ehkä se oikeasti sitten elikin siinä. Tai se näytti ainakin, kun mä soittelin viimeksi, että se olisi vähän niinku vähän heilunut. Joo, kohtahan se nähdään sitten, kun käy vaan testaamassa sitten. Saanut loput tosta, tai nuo kaikki tosta ruuvuttua vielä kiinni. Tosta haittaa ainakaan. Juu, tämmöstä nyt tähän väliin. Seuraavaksi olisi varmaan flexitestiä. Käydään testaa, että miten tuo ovi tuolla elää. Morjens!